Tervetuloa uuden joulutarinan pariin. Enää 3 yötä jouluun, ja sen kyllä huomasi kaikesta siitä tohinasta, mitä tonttu ja tittelityy pesäkolostaan näkivät. Punaisen talon emäntä oli saanut ensimmäiset jouluvieraat jo eilisiltana. Pihamökin ikkunoihin syttyivät kynttilät, petivaatteita röpsittiin ja pölyjä rapsittiin. Tänään Puisen talon tuvassa leivottiin rapeakuorisia Karjalan piirakoita ja tonttu miltei jo tunsi kielellään herkullisen riisitäytteen maun ja kuuli ruiskuoren rapsahtavan hampaiden pureutuessa siihen. Mutta tonttu jaksaisi kyllä odottaa. Se tiesi, että jouluaatto yönä sille tuotaisiin lautasellinen lämmintä riisipuuroa Karjalan piirakoiden kerran pihan suurimman koivun juurelle. Tätä perinnettä ei ollut katkaissut maatilan vaihtuvat asukkaat tai muuttuvat ajat. Tonttu oli saanut jouluherkkunsa jo 10 vuosien ajan. Titteli Tyy oli työssään. Tonttu näki, miten pieni peikkotyttö kurkotti kohti ison terassin ikkunoita. Terassilla oli käynnissä melkoinen myräkkä. Maatot oli kääritty rullille, vesisanko kannettu sisään ja suovan pistävä haju leijoi ulos asti. Kaksi miesolentoa hankasi ja hinkkasi juuri harjoilla leveää lankkulattiaa. Titteli Tyy sai vahtia ihan rauhassa. Miehet olivat niin keskittyneitä työhönsä, etteivät he olisi huomanneet, vaikka hän olisi liittynyt lattianpesijöiden joukkoon. Hassuja nuo ihmisolennot. Talon isäntä oli tuonut tuuhean kuusen olohuoneeseen ja talon emäntä, seuranaan nuori nainen, etsivät siihen koristeita ulkovarastosta. Tonttu ja Titteli Tyy seurasivat kummeksuen, kun huomasivat nuoremman naisista piilottavan valkoiset ja hopeiset koristeet varastohyllyn alle ja nostavan esille punaiset ja kultaiset kuusen koristeet. Talon emäntä etsi ja etsi vimmatusti, mutta kantoi lopulta hieman tuhahtain värikkäitä koristeita sisältävän laatikon sisään. Illalla touhu oli vaiennut ja perhe istui kynttilöiden hämyssä nauttimassa kuumaa glögiä. Punaiset ja kultaiset kuusenpallot kimaltelivat kutsuvasti. Lähestyvän joulun huomasi myös tontun kotikolossa. Titteli Tyy hääräili vauhdikkaasti ympärinsä eikä tonttu oikeastaan muistanut nähneensä sitä koskaan aiemmin noin kiireisenä. Tupa hohkasi lämmintä tunnelmaa ja ilmassa leijui riisipuuron, pipareiden ja porkkanalaatikon tuoksun vastustamaton yhdistelmä. Koska tonttu oli aivan tavallinen metsätonttu, se oli tottunut viettämään joulun viime vuosina omissa oloissaan. Yllätyksekseen se huomasi ilahtuvansa aivan tavattoman paljon tuvan tohinasta, jonka hänen huolettomasti hyräilevä ystävänsä toi. Oikeastaan näin oli hurjan hyvä. On jo joulukuun 21. päivä. Kerro tontulle kommenteissa, onko teidän perheessä jo kannettu joulukuusi sisään? Ja millaisia koristeita siihen on ollut tapana ripustaa? Huomenna tonttu kertoo teille jouluyllätyksestä, josta selviää, että ihmiset eivät todellakaan tiedä, missä tontut asuvat. Tonttu toivottaa teille oikein hyvää joulun odotusta ja nähdään huomenna uuden joulutarinan parissa.